I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, look for a come up, this is freaking awesome. Walk to the pop pack, I'm such a big shot, I'm so pumped up, side from the shift stop, eyes on the fridge, it's so damn frosty. The people like them, it's so cold as funky. Rolling my hair deep, heading to the mezzanine, dressed in pink, but again, shoes, those are me. Raping a little mean girl standing next to me, probably should watch it, cause it smells like R. Kelly sheets. Those 99 cents. Bag it. That's an ambulance, come up. Thank you for that, for the name of that. But I'm sure from AC Church, I'm not good for you, you can find me in the office. I'm not taking surgery in that section. Your granny, your auntie, mommy, your mammy, I will take those flannel zebra pajamas. A baby like old Gucci, that's hella tight. I'm like your $50, that ain't right. Vintage edition, let's do some addition. That shirt's hella dope. Sillä lailla Harri ja Jutta avasi tän illan. Hieno show. Jotain primitiivistä sieltä suusta pääsi. Oliko se yes vai joku muu? Se oli jotain siltä väliltä. Se oli hauskaa. Se oli erittäin hauska näköistä. Ja nyt jos sanotaan näin, että pysyttiin sun niinku taitojen ylärajoilla koko ajan, eikä ylitä tästä rajaa, mutta tuosta laukusta päätellen, niin luottoraja ylitettiin kyllä. Se ylitettiin, mutta kopiokone painaa ja Jutta tuhlaa. Jukka aloittaa. Niin, no ei välttämättä ihan mun mielestä nyt liikuttu taitojen ylärajoilla vielä. Että olisi voinut ehkä vielä vähän enemmänkin vaatimustasoa lisätä tähän koreografian. Siinä oli totta kai tämmöisiä veikeitä elementtejä ja aika paljon show-elementtiä mukana, mutta valitettavasti tässä vaiheessa kilpailua mä vaatisin vähän tarkempaa rytmiikkaa. Eli siis nyt se oli vähän vieressä aika useinkin. Ja se on tässä kohtaa kilpailu aika iso miinus. Tosin siellä oli esimerkiksi käytetty kivasti Quickstepistä lainattuja chasseita, oli tipushasseja ja normaali chasseet. Ja se toi väriä lisää tähän ja sopii tähän genreen, kun on swing-tyyppistä tanssista kuitenkin kysymys. Mutta sitten isona plussana mä sanoisin sen, että tämä yleisilme, tämän koko esityksen yleisilme todistaa siitä, että teillä on niinku hyvä tyylitaju siinä, että te löydätte jokaiseen tanssiin oman näköisensä tyylin. Ja siinä ei voi välttämättä yksin kiittää pelkästään opettaja. Kyllä Harrilla luultavasti on sisäinen tyylitaju olemassa. Toivottavasti se näkyy uloskin päin. Eiköhän se näy. Jenni. Joo, kyllä mä oon sitä mieltä, että se näkyy myös uloskin päin. Se ei jää ainoastaan sinne sisälle. Mä oon samaa mieltä Jukan kanssa, että show oli kohdillaan. Tarina oli hyvin selkeä. Mutta mun täytyy sanoa, että mä esityksen jälkeen kumarruin Jukan puoleen ja kysyin, että mikä osa siitä oli Charlestonia. Et jos ei niitä niin kuin muutamia potkuja oteta huomioon, niin mä en olisi ehkä, Harri, sun liikehdinnästä osannut mieltää sitä ehkä Charlestoniksi. Mutta show-elementit, niin ne kantaa pitkälle, mutta mä en tiedä, että kantaako ne kisan tässä vaiheessa, kun ne ei vie sitä huomioon pois siitä, että on jotain puutteita tekniikassa. Mitäs Jorma sanoi? No kyllä teillä niin kuin selkeä tavoite oli semmoiseen storin esittämiseen, mutta ja sitten mä löysin siellä semmoista yritystä niin kuin humoristiseen esitykseen, mutta valitettavasti monet kohdat jäi vielä niin kuin yrittämisen puolelle, että ette olleet vielä ihan sen tehtävänne niin kuin päällä. Et jossain kohti, Harrin, sun tanssi oli kyllä vähän tahmeeta ja rytmisesti hatara. Ja et ne kohdat, jotka minuun iski parhaiten, oli ne, missä te tanssitte otteessa. Mutta olihan toi loppuvehkeily tietysti aika semmoinen oivaltava ja ennakoiva ja yllätyksellinen ja rohkeakin. Mutta kyllä tässä nyt kymppiin on vielä matkaa. Helena vielä. Sä tästä loppuvehkeilystä sanoit, mun täytyy kyllä sanoa, että se loppuvehkeily meni yli minun taiteellisen ymmärryskyvyn aivan täysin. Mutta muuten
Jutta on ollut loistava koreografioissa ja sen kokonaisuuden luomisessa koko tämän kauden ajan. Et nyt mäkin kaipasin vähän lisää ehkä vaatimustasoa tähän koreografiaan. Ja sitten tosiaan ne ajotukselliset ongelmat, semmoiset kompastuskivet siellä täällä häiritsee sitä kokonaisuutta. Kiitos tuomarille. Aika tiukkaa palautetta. Huomaa, että ne on nyt vähän kiristänyt tätä asennettaa, mutta ei mitään. Hieno show oli. Erittäin hienosti meni ja nyt Vapu luoksevittelee pisteitä. Toinen tanssi teilläkin vielä edessä. Harri ja Jutta. Aplodien arvoinen suoritus ja show-elementit oli tuomareidenkin mielestä kunnossa. Ja muistakaa hyvät katsojat siellä kotona, että te saatte tuomareiden kanssa olla ihan täysin eri mieltä, jos te tykkäsitte Harri ja Jutan Charlestonista Charlestonina. Ja siihen vielä lisäksi nuo show-elementit, niin äänestäkää tätä paria jatkoon joko tekstiviestillä tai sitten soittamalla tuohon ruudussa näkyvään numeroon. Muistakaa äänestää niitä lempiparejanne, koska tänään se voi olla ihan muutamista äänistä kiinni. Vappu, ole hyvä. Ensimmäinen pari uunista ulos. Nyt on vielä palattava tuohon loppuvehkeilyyn. Kun sä oot, Harri, aika paljon ollut vaikuttamassa näihin koreografioihin ja myöskin asukokonaisuuksiin, niin oliko tämä loppuvehkeily nyt sun vai Jutan kynästä? No tää oli siis semmoinen vahinkotapahtuma. Mitä yleensä tapahtuu mies ja nainen päällekkäin lattialla? Mitä silloin tekee mieli? No tietysti lähtee uimaan. No mehän lähdettiin. Ja soutelemaan. Joo, ja vettähän siellä oli todella paljon. Kyllä. Joo. Mutta te nautitte kuitenkin siitä suunnattomasti ja se näkyy. Niin, se oli kiva. Mä hymyilin. Kyllä. Harvinaista sekin, ei vaineskaan. Otetaan teille illan ensimmäiset pisteet. Kiitos. Tuomaristo on antanut pisteensä. Jukka Haapalainen. 6. Jenni Pääskysaari. 6. Jorma Uotinen. 5. Helena Ahti-Halberi. 5. Siellä on meidän loppupään tuomaristo nyt pikkasen tiukalla linjalla. Ja koko tuomaristo ihan selkeästi. Se on aika paljon vähemmän kuin viime viikolla, muistaakseni 32 pistettä, nyt 22 pistettä, niin 10 pudotusta. Ruuvi on tiukalla. Millä mielellä nämä pisteet kuitenkin otettiin vastaan? Onko tämä pettymys teille? Ollaan ihan tyytyväisiä. Tämä oli vähän tämmöinen kokeileva meidän Charleston ja olemme tyytyväisiä. Ja kokeilla pitääkin. Eihän sitä muuten mitään saa, jos ei välillä kokeile. Mutta siitä ennään eteenpäin, sillä meidän seuraava pari odottaa jo vuoroon. Ole hyvä, Mikko. Harri ja Jutta. Te olette illan paras paria jatkossa. Se tarkoittaa sitä, että